Alright. We're at Savonlinna. I'm gonna do a little swimming. Ava is just excited to go into the water now. Tulee se kylmä kohta. Ei, tuu aina mennä vaan. Ei oo mitään kylmiä kohta. Äiti, katso! Äiti, katso! Äiti, katso! Mä oon sanonut, että ne osaa uida. Ihanaa! Näytä! Peppi knows how to swim! Wow! Vähän helpottaa jo. Joo. Tiedätkö, että ne ei tarvinnut kuin kaksi kertaa heittää laivan tänne. Kaksi kertaa vaan. Ihan voi että. Maha pohja. En mä nyt jo. Tässä ei ole mitään kiviä eikä mitään vaikka. Ei, jos se syvenee siitä aika nopeasti. Tässä on toi. Tässä on se raja. Älä raiski katona. Pohjasta löytyy kiviä mukavasti. Mä kerran nyt tuohon rantaan. Jättikivi kasaan. Tässä mä voin tuoda käsipohjaa. Joo, mutta älä polski siinä. Kalo vielä pelästyy, kun se vähän tuntuu pilkoselta se vesi. Ei oo tottunut näin kylmivesiin. Hippasin on lämpimämmättä. Vaino, missä on vaan käynyt uimassa, niin on sisäollassa. Siellä on joku 30 astetta vesi. Jättikivi kasa. Oho, pyllähdikö? Now her butt's wet. Yay! Nyt tulee pista seuraavaksi. Hei! I think the hardest part is getting your stomach. Once that's wet, then you're okay. It's cold. She did. Savonlinna, it was colder than this. Yeah, it's nice. What do you got there? Siinä on hyvin nää paidat tuolla jenkeissä, kun on iskut aurinkosuoja. Joo. Paidat. Sieltä aurinko on vähän. Joo. On täälläkin parhaimmillaan 8. Kylmä kohta. Järkky. Pintavesi on tosi hyvä. Sinkin illu käsä. Yeah. Älä tuu! Ei ne tuu. Katoksi Sami kanssa tavallaan. Herkki leiri. Oli se helppo tässä nyrkkoja myöten lillutella. Anu, hei se on pinnasta ihan lämmintä, kun sä lähdet uimaan siitä. Kato! Pääskö siellä? Sä oot siinä pinnassa. Pääskö siellä? Se on pohjasta paljon kylmempää. Eikö mä tämmöset avat? Lähdetään takaspäin. Pääskysauma! Nyt kun se pullahtaa tuossa, pyllähtää toi lapsi, niin silloin... Tulee hoppu. Pää vedessä. Ei oo. Kato näitä, voi vitsi vaan onnellinen. Missä sun kaikki on? Oi! Lapsi, lopeta polskiminen! Niin. No niin. Istu siinä, siinä on hyvä istu. Niin kätki vielä jalassa. En mä
voi uida nää sanoo. Apulaki! Niin, mut kun näissä ei oo semmoset lenkkiä jalan taakse. Nähän tippuu. Ai! Ai! Raija! Ei oo. Kyllä tää on niin tarvottu tää ranta, että jos tässä olisi jotain lasisirpaleita ollut, niin se olisi osunut jo. Nyt tussu kastu. Tussu on kastettu. Pusis vet. Hei Sammy. Äiti. On kylmää. All right. Yes. Cheers. Cheers. Se on tosi tärkeää täällä. Sitten tää... Ai! Sitten kun kastuu tää yötärä. Anu, mene jo. Älä oo tommonen. Go on, Anu. Go, go. Täällä on lämmintä. Kyykky nousee sitä mukaan, kun tänne menee syvemmälle. Mut kävele vaan nopeesti sinne. Sä huomaat yhtäkkiä, ettei enää jalat yletä pohjaan. Siihen mä jäätin haittumaan! Äiti jää jumiin. Joksista on ollut vettä. No niin, nyt ei voi olla enää paha. Ready, steady, go! Ava, mitä sä laitat suuhun? Don't eat the rocks. Don't eat rocks. Mitä on sieltä löytyy? Kiviä, kiviä ja kiviä. Mami. Ava. Ava, missä äiti? Ava. Ava, where's mami? Ava, kato tänne, kato. Ava. Kato, ei. Lekin. Ei sen oo nyt niho. Ava. Ava. Hyvät tytöt, mä oon niin ylpeä teistä. Tosi ylpeä. She's very interested about her rock pile. Now she wants to smash it. Oh, this is so nice. See, she now she's smashing a rock pile. There's mommy. No, no. Slowly, no, I'm gonna tie my things on so they don't fall off. Hey. Hey. She eating the rocks. Yeah. And she bites my hand when I try to pick them off. They're her rocks. It's a silly thing. Hey. What silly thing? This is a hand. Hey. Nyt loppu, ei. Better go fast. Don't stop. Move, move. Peppi ja Lumi, tulkaa kauemmaksi siitä.
Yeah. No, he just come away from him. Go on, go on. Look at daddy. Hey, where's daddy? Where's daddy? Look. Hey, syvälle. Kenkä? Joo, se saa se. Laita se hihna. Noin. Ei Peppi syvälle. Kyllä ne tietää, se ei ne kovin syvälle. No. Bravo. You're next. Kyllä.